MC Reedsin studioon pöllähti Karikorven Olli, joka on vanha tuttu. En tiedä, olisiko me tavattu eka kerran silloin, kun sä olit Kemiralla töissä todennäköisesti. Näin luulisin 88 tai jotain semmoista. Joku sellainen vuosi. Että niin mä istuin silloin pankin puolella ja sä olit ilkeä asiakas vai kummin päin. Siihen aikaan asiakkaat pystyy olemaan ilkeitä. Mutta nyt sä oot poistunut oravan pyörästä, korporaatiomaailmasta ja toiminut itsellisenä konsulttina, kouluttajana, 8 vuotta? 8 vuotta. Onko tämä nyt ensimmäinen kirja sitten? Tämä on ensimmäinen ja mitä ilmeisemmin myöskin viimeinen. No hei, siis jos kaveri pystyy kirjoittamaan kirjan, joka on otsikoltaan Raha ratkaisee yritystalous tutuksi ja kirjoittamaan sen, kun mä tiesin, että sä oot kirjan kirjoittanut, niin mä en epäilytkään, etteikö tämä olisi asiapitoinen, mutta viihdyttävä. Niin siinä sä oot onnistunut erinomaisesti, että vakava asia, aika hauskasti puettu niin, että jos tämän kahlaa lukee läpi, niin varmasti tietää oikeasti, että miksi raha ratkaisee. Joo, se oli se viihdyttävyys, oli oikeastaan keskeinen juttu, että kun mä oon tehnyt näitä koulutushommia aika paljon, että kysytään, että mikä on semmoinen kirja, minkä tähän koulutukseen voisi liittää. Ja monillahan on mielikuva, on semmoinen lähtömielikuva, että yritystalous on tylsää. Ja jos katsoo monia oppikirjoja, niin nehän onkin aika tylsiä. Ne on tylsän värisiä, kun ne avaa ja selailee niitä ja katselee, siellä on pientä bränttiä ja lukuja ja taulukoita paljon, niin se mielikuva vaan vahvistuu. Ja tässä nyt ennen kaikkea yritettiin sitä, että se mielikuva saataisiin vähän poistettua. Se ei aina niin tylsä. Sitten toinen se on aika helppoa kuitenkin, nämä perusperiaatteet. No, tämä on kuvitettu ja kirjassa seikkailee leikillisesti Urkki. Niin kuka on tehnyt kuvat? Kuvat on tehnyt poikani Topi Karikorpi, joka tekohetkellä hän on 11-vuotias. Okei. Kuka on, ja kansikuvassakin näkyy hampurilaisen välissä, niin on siellä varmaan pihvi, mutta siellä on tukkuseteleitä. Joo, kyllä. Mikä sun mielestä tekee yritystalouden niin vaikeaksi? Siis, miksi se tehdään niin vaikeaksi? Mä en tiedä. Sama asiahan pätee moneen asiaan, että kun käytetään termejä, joita ei ymmärretä, niin helppokin asia alkaa kuulostaa vaikealta. Ja mä en tiedä, samahan se on, jos menet ostaa jonkun teknisen härpäkkeen kaupasta, ja siellä on käyttöohjeet, niin ne käyttöohjeet on niin monimutkaiset, että ei kukaan ymmärrä niitä. Käytetään termejä, mitä kansa ei ymmärrä. Ja sama asia pätee tähänkin, että periaatteessa helppo asia, mutta kun siinä käytetään termejä, mitä kansa ei ymmärrä, niin sitten siinä tulee vaikea. Mutta mä en tiedä, että onko se joku sitten näiden kirjan kirjoittajille tai lainsäädännön tekijöille joku itse tarkoitus, että se halutaankin tehdä vaikeaksi, vai onko siinä, mikä siinä on, mutta vaikeaksi se ylipäätään koetaan. Joo, koska niin mun mielestä sä oot niinku tyylillisesti uskollinen, että täällä lopullakin on tää lopuksi tai loppusanat. Niin tämä on yksi sivu ja se kiteyttää tämän aika hyvin, että niin täältä löytyy, ei nämä varmaan ihan sun keksimiä asioita, että aika on rahaa ja niin tuotto-odotus ja riski kulkevat kädessä, mutta osittain ne niin kuin Urkin seikkailusta myöskin niihin saadaan ihan niin kuin konkretiaa ja mun mielestä se, mikä siellä on hienointa, eikö Urkki ole siis pääsääntöisesti grillikioskiyrittäjä? Kyllä, nimenomaan. Yritys. Hän on nakkikioskin pitäjä. Niin mittakaavat pysyy järkevissä. Et mun mielestä siis yritystalous tehdään vaikeaksi myöskin sitä kautta, että sinne lisätään ne 6 nollaa. Joo, nimenomaan. Se on ihan hirveetä. Joo, ja sitten toinen asia, että porukka ei tule ajattelemaan, että samat periaatteet, mitkä pätee kotitalouteen, niin nehän pätee yritystalouteenkin, ne perusperiaatteet siitä mihinkään muutu. Ja tuossa kirjassa niin yritän monessa kohtaa ottaa myöskin vertauskohtia kotitalouteen, niin samat periaatteet. Ihmisiä tulee koulutuksiin ja sanoo, että en mä ymmärrä yritystaloudessa mitään. Ja sitten sanoo, että onko se henkilökohtaisessa vararikossa tai konkurssissa. No en ole, no kyllä se siitä ymmärrät. Näin se menee. Et siellä se Urkki valmistaa burgereita vai mitä se nyt tekeekään ja sitten katsotaan, että oliko sisään ja ulos, niin kuin, että mitä jäi pihvin väliin ja näin poispäin. Miten sä tavallaan yritystaloudenkin kouluttajana, onko Urkki niin kuin helpottanut sun elämää?
tavallaan niin kuin metaforaalisesti, että oletko sä päässyt niin kuin urkkia hyödyntämään? No itse asiassa tarina oli olemassa jo ennen kuin kirja. Okay. Kirjan tekeminen oli sinällään helppoa, koska se oli vain sen tarina, jota mä oon käyttänyt koulutuksissa jo vuosikaudet. Se oli siinä vaan kirjoittamista. Eli sä oot urkista niin, puhunut urkista, no se ei välttämättä urkki nimeltä, mutta jollakin arska tai reiska tai repe tai kale, mikä tahansa herrasmies, niin joku herrasmies on yleensä seikkailu. Ja aika usein nimenomaan nakkikioskin pitäjänä. Miten hyvää guidancea sä joudut pojalle antamaan niin kuin kuvituksen osalta? No itse asiassa tämä kuvitus lähti siitä, että alun perin tämä päähenkilökin tässä kirjassa oli Arska. Okay. Mutta sitten tuli yhtäkkiä mieleen, että joku tämmöinen kevyt niin kuin pieni kuvitus tuohon kirjaan tekisi taas sen niin kuin visuaalisesti helpomman näköiseksi ja kevyemmän näköiseksi. Ja sitten kun Topi oli piirtänyt näitä urkkisarjakuvia muutenkin, niin mulle tuli mieleen, että hetkinen, mähän voin ottaa urkin myöskin tähän kirjaan seikkailemaan. No sitten varsinainen niin kuin kuvien aiheet, mä annoin aiheen, mä kerroin, että mitä siinä pitää olla, ja sitten Topi teki tämän piirroksen. Ja sä oot tehnyt tekstit? Mä olen kertonut myöskin tekstit, joo. Okei. Meidätkö sen seuraavankin kirjan kirjoittaa? No jos 3 vuotta sitten joku olisi kysynyt, että meinaatko kirjoittaa ensimmäisen kirjan, niin olisin sanonut, että en. Niin. Mutta kun tämä nyt tuli tehty, niin tässä hetkellä vastaan kysymykseen, että en. Mutta kuka tietää. Mikä sulle oli henkilökohtaisesti hauskinta tämän taipaleella, kun tätä kirjaa kirjoitit? Oliko se kun sä lähti painoon? Että kyllä se oli varmaan se hetki, joo, että nyt on saanut tehty. Enää viilata. Niin. Kyllä joo, varsinkin kun nyt mitään. No oikeastaan jos voi sanoa, että kun kirjan teema on, että raha ratkaisee, niin ehkä se kun ennakko tuli tilille. Okei. Uteliaasti pitää kysyä, minkä kokoisia painoksia tällaista kirjasta niin tehdään? Hyvä kysymys, mä en olisi kysynyt. Mutta mä veikkaan, että se on jotain 1000–2000 välissä. Mikä on yksinkertaista, ja jos niin kuin summeerataan tämä kirja nyt vieläkin niin kuin näin videoformaattiin, niin minkä se raha ratkaisee? Se ratkaisee sen, että yritys pysyy pystyssä. Senhän se ratkaisee viime kädessä. Se on se elämänlanka. Niin. Että jos ei halua pitää firmaansa pystyssä, niin sitten on tietysti eri asia, mutta senhän se viime kädessä ratkaisee. No nyt sitten se kysymys, että tulos vai tase? Ei kumpikaan, vaan se rahavirta, se kassavirta. Hei, nyt mä Olli kiitän sua, että tulit tänne. Mä onnittelen sua, että olet kirjoittanut tämän kirjankin. On mukavaa, että kaveripiirissä on kirjailijoita. Ja sä kuitenkin kuulut siihen kaartiin, jonka kanssa on tullut moninäköisiä asioita matkan varrella tehtyä. Olli Karikorpi, Raha ratkaisee, yritystalous tutuksi, Tietosanoman kustantamana. Löytyy ilmeisesti kirjakaupoista. Löytyy kirjakaupoista, löytyy netistä. Löytyy kirjakaupoista ja netistä, eli sinne vaan sitten Raha ratkaisee kirjaa etsimään. Kiitoksia. Kiitoksia.